Itsenäisyyspäivä. Vuonna 1917 joulukuun kuudentena päivänä Suomesta tuli itsenäinen valtio, kun se vapautui Venäjän hallinnosta. Siksi itsenäisyyspäivää juhlitaan 6.12. Itsenäisyyspäivä on vapaa päivä. Tänä vuonna 2021 Suomi täyttää 104 vuotta. Itsenäisyyden tärkeä tunnusmerkki on lippu. Suomen lipun sininen ja valkoinen väri kuvaavat maan sinisiä järviä ja talven valkoista lunta. Risti taas on kristinuskon tunnus. Itsenäisyyspäivän aamuna lippu nostetaan Tähtitornin mäellä. Toinen itsenäisyyden tunnusmerkki on vaakuna. Suomen vaakunassa on leijona, jota pidetään voiman ja rohkeuden vertauskuvana. Itsenäisyyspäivään kuuluu monta perinnettä eli traditiota. Itsenäisyyspäivänä puolilta päivin pidetään juhlajumalan palvelus Helsingin tuomiokirkossa, johon osallistuu valtion ylin johto, kuten tasavallan presidentti, entiset presidentit, valtioneuvosto ja eduskunta. Itsenäisyyspäivän kunniaksi ikkunalle sytytetään illalla 2 sinivalkoista kynttilää. Presidentin linnassa järjestetään juhlatilaisuus. Itsenäisyyspäivän vastaanotto, eli linnan juhlat. Monelle se on itsenäisyyspäivän illan kohokohta. Perheet kokoontuvat television äärelle ja ihailevat upeita asuja. Vuonna 2021 linnan juhlat on peruttu koronatilanteen vuoksi.